joku semmonen day in the life video. Ja joo. Eiköhän vaan aloittaa tää video. Mut joo. Ja kello siis on kohta. Tässä on 1 ja me syötiin jo ruokaa. Ja semmoista. Ja sitten joo. Ja joo. Ja me ollaan menossa ulos, koska ruoan jälkeen meillä on tapana käydä ulkona. Mut mennään vaan ulos. On lämmin, niin eiks mä vois niinku me laittaa lippiä? Let's go. Niin now. Ollaan ulkona. Ja mä en tiedä mitä me täällä tehdään. No, me piti käydä hakea posti, mut sit me ei muista tuottaa niitä avaimia, et good. Mennään varmaan tuolla keinoon tässä. Kapo. Shoot. Aika tyylisä keino. Siinä valla. Maali. Maali. Nyt me aiomme mennä etsimään sen pallon. Ei pallon, kun apua. Tuo mikä toi on? Sen leluauton, mitä me ei löydetty silloin eilen. Ja sitten mennään kaistoon vauvakeinoon tossa. Ehkä me mennään vauvakeinoon ja sitten etsitään se auto. Tai järkevää on vielä kysyä, missä se on. Hyi, kuin likästä vettä. No niin, nyt keinoon. Sarjassa kuuluu taustaääni, koska mun mummo kyyktelee. Koska me ollaan niillä. Kattokaa kuinka kaunis ilma täällä on. Oh my gosh. Me löydettiin. Kyllä. Me ei löydetty sitä, mitä me ostettiin eilen. Ei kun toissapäivänä, en mä tiedä. Me ei löydetty sitä, mut me löydettiin nämä 2. Tää me ostettiin vähän aika sitten. Ja tää on tosi vanha. Mä ehkä menen tälle uudelle nyt. Ja tää ostettiin siitä hyvästä, kun hänen pyörä. Niin se meni rikki, koska siitä lähti se
tuolla rengas sitä se korjattu. Nyt me menemme ajamaan tällä. Tässä. Niinku tällä. Näin. Kultaa. Nyt. Istu siihen. Hyvä. Kato. Ajanut aina tämmöisellä. Aha. Sitten menoksi. Tiputte. Sillä toisella. Oho. Haetaanpa se toinen. Aja. Ei pois. Ja äiti sitten. Kukka. Tuollaanko tuolla vähän pidemmällä? Joo, käydään. Käydään. Ja kello on nyt vähän täällä 1:01 ja niin. Oho. No niin. Me nyt ajettiin noin ehkä puolisen tuntia ja kello on nyt siis 1:30 ja mä en jaksa kuvata siitä sen enempää. Iikka pois mun korvasta, nyt me mennään tonne pienelle lenkille, koska niin. Koska tää haluaa mennä kerää voikukkia. Niin kuin voikukkia. Eikä tästä pihalta vaan tämmösiä koneja. Eikä mä voin tehdä sille seppeleen. Kyllä. Mulla on yleensä ulkona noin tunti tai 2 tuntia. Mut tuolla niitä voikukkia on, mut me ei mennä sinne, koska se on muiden piha-aluetta. Vaan me mennään tonne. Meidän etupihalle. Tänään mä en tiedä, onko tämä meidän etupiha. Onkohan tuossa niitä on? Joku amppari täytyy seurata meitä. Voi hei! Ota. Me mennään sittenkin ehkä takapihalle. Koska en mä viitti mennä tonne, kun siellä on amppareita ehkä. Me mennään ehkä sittenkin tonne. Kingsson. Joku ruska. Me mennään ehkä sittenkin tonne. Kun me vihdoin päätettiin, miten tehdään. Me tehdään kukkaseppelettä. Tehdään semmonen minilenkki. Oho, nyt me mennään oikein kohta. Ja sitten joo. Nyt kävelemme tätä tietä pitkin hakemaan postin. Koska mä vihdoinkin ehkä muistin, että avaimet jo onnetaan. Mennään hakemaan postin. Onkohan kukaan muistanut tästä, koska siis me nyt vaan mietittiin, että onkohan kukaan ottanut postin, niin me mennään nyt hakemaan postin. Tuolta postilaakerilta. Nähdään kohta. Okei. Nää oli nähtävästi jo otettu. Kattokaa mikä spider. Ei liikkunut.
Se oli Spider, eli hämähäkki ainakin. Mutta joo. Joten turha reissu oli tämäkin. No saatiin ainakin ehkä 50 metriä lenkki. Ehkä 40-60, en mä tiedä. Nyt me yritän taas mennä tylsän oven kautta ulos. Ja tää on varmaan tosi tylsää tää meidän mahtava Day in the Life-video, koska niin, kun säkin voisit sanoa, että koska mä säikähin tuota kärpästä. Okei, me mennäänkin ehkä täältä kautta. Yritän vaan kiertää tämmönen iso lenkki. Et, good. Tuossa pyykkii. Good. Nyt olemme etupihalla. Ehkä. Joo, ollaan. Tosta me oltais tultu tosta katsomatta. Oli pelottavaa ampujaarisia. Hallo! Viedään se tänne. Ja takaisin sisällä. Nyt me katsotaan TVtä. Jos me osataan käynnistää se. Ei osattu, mut nyt me katsotaan tabletin Pipsapossua. Nyt se nukkuu tuolla päikkäreitä. Ja mä sillä aikaa saan katsoa omia ohjelmia. Mutta tää Day in the Life oli tässä. Ja me nähdään seuraavassa osassa. Heippa!